Joo. Tämähän nyt ei siis varmaan aukea. Ei. Ei aukea, ei. Joten eikö seuraava looginen steppi oo siis mennä katsomaan? Vai onko? Onko täällä siis jotain? Tää on kyllä kuumottelut. Kuumottelut. Sehän nyt on silleen periaatteessa rakosellaan, mutta se ei kyllä anna siitä mitään. Mutta niin vähän kuumottelee, että tässä vähän sellaisia kauhuelementtejä, niin jotain voisi ehkä tulla tuon näkyviin. Siinä on hattu. Joo. Se on hyvin epätarkka. Sanoiko sä jotain? Betty would have taken plenty of constitutionals here. She loves the outdoors. How so? She's a city girl. I'm sure she gets tired of Manhattan. And when she was little, she loved playing in the garden back in Hanover, especially around the pond. Are you alright? I just miss her. Mut joo, ei tää nyt oikein joo. Kattelin journalia, antaako se mitään. Tuohan nyt on periaatteessa toi, alue, mitä me ei ole kyllä käynyt tsekkaa, tai ainakin täällä näytti selkeästi olevan silleen, että tie katkeaa, joten musta tuntuu, että tää toimii tosiaan silleen, että se vähän niinku kartta avautuu sitä mukaan, mitä kävelee. No tässä on boutti meillä. Teddy! Hot dog! This is Sä our tuit ticket sieltä out of puolelta. here. Mä en tiedä, miten sä tuit sieltä, mutta... Joo, tää ei näytä ehkä silleen kovin. With some dismay, Edward observes that the wood is rotten. It was years since this boat was seaworthy. No sit se vähän näyttää. Edward can't help notice the gaping hole in the bow. Bow? The boat is unusable. Niin, no kyllä nyt reijän aina korjaa, mutta jos se nyt on ihan tällaista kontekstista, niin ehkä ei. The wood's rotted through. This boat isn't seaworthy. It's curious. The state of the boats. It's like they stopped taking care of them. Seems short-sighted. How would they fish? Or get anywhere at all? Mulla on kyllä semmonen fiilis, että kyllä tää jotenkin täällä nyt on aika kyllä pysähtynyt. Ja tosiaan ketään ei oo missään. Ja tää epäilyttää, onko täällä edes ollut ketään aikoihin. Mitä täällä on tapahtunut? What's this? Remnants of the mining operation. What, mine? There was a mine here, but it closed down 20 years ago. I was just checking for a sense of humor. Still nowhere to be found. Joo. Kyllä Alice kyllä niinku... Tai Alice. Mikä ihmeen Alice? Siis Elisabeth. Lisi. Mistä mä joku Alicen sain? En tiedä. Mut niin, se kyllä aina ilmestyy kyllä ihan ihmepaikoista. Ihan ihmepaikoista. Ehkä sekin on joku haamu tai jotain sitä olemassakaan. Heti epäilykset. Till Minna Om. It's a memorial. 3 men died when the mine collapsed in 1902. Georg Hatlestad, Niels Frambu, Arne Fretland. See, this is what working a regular job. Did you say Fretland? Another family member. Arne. Kyllä, Younger Fretland. He was just 19. How long had he been working in the mine? That's too young for a dirty job like digging into rock. We're in the real world, Lissy. Most teeners don't have the luxury to idle away their days with games and witty repartee. Ouch. Mut joo, se Arnehan oli tosiaan, eikö se ollut noitten The Fretlandien... accident must have forced the mine to close down. Ei kun siis se oli se veljeksistä nuori. Eikö se I ole still don't know siellä kuvassa? why Elizabeth came here, And you think it Muistaakseni has joo. something to do with this mine? or with what it did to the village. Maybe. Joo, koska niinhän oli tytär noilla. Ja tosiaan tuolla oli sitten se poika Simoni. What did they use this for? Bringing the ore down from the mine before it was loaded onto boats. So, diamonds? Gold? Or just boring old silver? Iron ore.
Or what? Rock, which contains I iron know. deposits that... Okay, Edward. Ja nyt ei vitsit oikein I lähde don't kyllä. understand why they just leave this here. Like an altar to adversity. It's creepy. Rustic superstition. Perhaps they believed it'd attract bad luck if they moved it. Where do these tracks lead? To the mine. Where else would they go? I don't know. A castle up in the mountains where the frost giants live? And this is how they receive their monthly offering of meat from the villagers. Goat, I hope. Voihan vuohet. Oliko siinä vissiin ollut mitään muuta? Ei. Ja ratahan johdattaa meidät siis... No, tähän ainakin. No trespassing for traitors. Cool. Want to jump the gate and explore what's on the other side? No ei, musta tuntuu, että meidän hahmo ei kyllä niinku me ollaan vähän jäykkiä. The sign says no trespassing for a reason. Come on! There may be trolls, or at least more houses. Where's your sense of adventure, old sport? Don't you want to see where these tracks go? I've had enough adventure on this side of the fence. Besides, they wrote no trespassing for a reason. You're such a terrible bore, Teddy Bear. I'll wager 1,000 clams you'll jump this gate at some point, if you believe Betty's on the other side. Frederick Fretland. Who are these traitors he refers to? Joo, seivi tuli siinä. Tai niin kyllä jotain tollaista niinku foreshadowingia, näin mä tiedä onko se foreshadowingia, mutta mä veikkaan, että jossain kohtaa tätä peliä me mennään kiireellä tän aidan yli. Just niin kuin Lizzie sanoi, eikä mikään Alice. Mä en oikeesti tiedä, mistä se Alice tuli. Mutta joo, toi nyt oli periaatteessa tuolta käyty. Tossa on toi mylly. Tänne ei mene mun mielestä mitään muuta reittiä. Mihinköhän meidän niinku, tuolta me ollaan periaatteessa tutkittu. What now? We've looked everywhere. Niin? There really doesn't seem to be anyone around. Maybe we missed. Wow! Mitä tapahtui? No kun ei sinne Looks päässyt. deserted, but worth another look, I guess. Siis tää vaan niinku käytännössä heitti mut ilmaan. Mitäköhän tää tapahtuu? Mut joo, kai me mennään sit sinne takas. Takas siellä kumminkin, siellä oli se hattu ja sitten siellä... Hetkinen. Mikä se on? Se on lintu. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Mitä sä teet? Joo. Is that? Lizzie, come here. No niin, siinä on se hattu, mikä mä näin jo aikaisemmin. She was here. She could still be in there. Betty? Betty! Are you sure, Edward? I mean, it's just a hat. Is it even a hat? I know my sister's hat, Lizzie. No, toi hattu, en toi mikään muu voi olla kuin What about the hattu. breaking and entering part? I could care less what they call it. Se on tommonen nauha ja kaikki. Sait taas vähän lähellä. Mut kun tästä me ei päästä sisään, sanooko se nyt jotain, jos mä yritän? Ei. Mutta täällähän oli tää ikkuna. Tämähän oli nimenomaan tää ikkuna, joka oli rakosellaan. Here's an open window. You seem eager to break the law. I approve. Joo, ota vaan. Rohkeasti. It won't budge. Nah, don't be a milquetoast. Well, it's stuck. Attaboy, Teddy. You can do this. Joo. Mä pystyn. Pystyn. Vähän apinan raivolla vaan. I can't believe I'm actually breaking... Whoops, Daisy. Oh my, Teddy. You're such a sap. Joo, pääseks mä ylös? Pääs, kiitos. Mut joo, päästiin sisälle. Vihdoin ja viimein. World traveler, cat burglar. A cat burglar would by definition enter a building on a higher floor. The state of this place. Oh, Betty. Edward, I hope you weren't here when... is this blood? Not necessarily human blood. Well, that's all right then. Joo. What does it say? Barn murder? Hei, se on lapsi. Lapsimurhaaja.
Born. Eikä ookin. Barn means child. Kato, ei oo turhaa ruotsin tunteella. Child murder. Edward, they murdered a child? Someone thought so. Probably the same someone who vandalized the store. Yeah. I'm not sure how I feel about being in here. Don't be ridiculous. We're all alone. What else do you suggest we do? Ollaanko me yksin? Siltä vaikuttaa, mut Joo, aina pitää olla pakoreitti. Ja mä en usko, että täällä nyt ehkä mitään tai ketään on, mutta aina pitää olla pakoreitti vapaa. It's been cut. Why? To remove someone from the picture. Well, that's just rude. It's from the opening of the mine in 1897. That's Frederick, Johan's brother. I don't know who the other person is. Perhaps another Fretland sibling? Frederick clearly did not want anything to do with his twin brother. Niin, no siis sit sä kumminkin niinku sanoit, että nimenomaan se twin brother. Mut siis tämähän on se sama kuva, mikä oli siellä talossa. Niin tää me käytiin, joo. Eli hattu oli siis tuolla. Mennäänkö me sinne ensin? No totta kai se on lukossa. Calm down, old boy. Anyway, how's a hat going to help us? Who knows what else is in here? There could be more clues. All right. Okay. Everything's Jake. We made it into the store. I'm sure we'll find a way through that door. Joo, mä katson mikä tää on. Why would Frederick keep a list of what he calls traitors? What did they do to him? Cross him in some way. Why else keep a list of undesirables? Ja velipoika siellä ensimmäisenä listassa. Mitä täällä on tapahtunut? Okei, päästäkö me tänne? Päästiin tänne. Ja täällä on vaikka mitä. Unsent mail. There must be at least 10 envelopes, he notices. All of them stamped and addressed, but stuck in perpetual limbo. These were never sent. How long have they been piling up? I received Mrs. Fretland's letter in June. A couple of months. Perhaps the world forgot about Grovik. Niin, tää ainakin silleen niinku tuntuu, että tää nyt ei ennen tyyliin just sen jälkeen, kun maili on lähetetty, niin ainakaan sen jälkeen ei oo kyllä hirveästi tapahtunut. Telegraph. Out of order. Uutte adrist. Perhaps there wasn't much demand for it anymore. Niin sätönit, mä mietin... S-O-S. Mä mietin, että miksi mä jotenkin liikun. Oh boy. If only this thing worked. We could order a boat to come get us. Or, even better, order some hot grub. Joo. Tää näyttää... Mä en oo koskaan ollut talossa, missä on avainkaappi, mutta mikä tää on? Halo? Mikä tää kolistelu on? Siis miksi tää on näin kuumottavaa tää hemmetin What are you doing? kalikkojen Your life of kolisteluefekti? crime continues. Joo, kyllä tää vissi oli. The keys are all gone. Some thieving thieves beat you to it. Rascals. Avainkaappi. There's a note. Is it written in Viking runes? What does it say? It's from Simon. Kassa. Kassa. I Hei. don't know what that word means. Hei. Siis voiko... The I put it means I put. Knuckle is key. He put the key in the casa? Casa. I wish I had my dictionary. The note's addressed to his father. Siis onko kassa siis niin kuin kassakone? Vai kassakaappi? Siis siitäkö se sana tulee? Or more convenient. Can we really trust your translations? You only started studying a month Luota mun, koska mä oon kumminkin asun maassa, missä ruotsi on toinen virallinen kieli. on. How much could you possibly pick up in a few months? You know my mind. It's a sponge. Onko siis siis en oo siis niinku ite tiedä, mutta siis aina joka päivä melkein, näin ehkä joka päivä, mutta siis yllättyy aina siitä, että kuinka paljon sanoja oikeesti on Ruotsista suoraan lainattu. Ja siis kassa. Ja siis kyllähän tää kun General Store, niin eikö tuolla kassa täytyy olla, mutta mä katson tän ensin. Simoni oli se Twinin toinen, tai toisen, niin, siis toisen kaksosen
poika, ja eikös Ruth ollut nimenomaan sit se meidän Fretlandien tytär, ketkä oli meidät kutsunut. Joo, ja siis tässähän on Hee. So that's what it means. Cash register. Siis, onko aikaisemmin ollut video? No ei pitäisi nyt tietysti tarvinnut hirveästi nyt tätä etsiä, mutta siis periaatteessa voisi sanoa, että siis eka kertaa elämässä suomen kielen taitosta oli hyötyä. Toki voisi ajatella ruotsin kielen taitosta tavallaan, mutta siis kassa on kassa. Niin ruotsiksi kuin suomeksi kuin norjaksi ilmeisestikin. You're a genuine gangster now, old fruit. Don't worry. Ja If you siellä. get busted, I'll come visit you in the big house. The Vandals weren't here for the money. I think money was the last thing on their minds. Wasn't there supposed to be a key? Here it is. No siinä se on. Nenän alla. Ota sen tälläkä hipeällä. Miten se rupesi jotakin hipeilöimään? Avainfetissi. Siis joo, siis hei, kuinka siisti. Kassa on kassa. Mä en pääse yli tästä faktasta. Educational content! Tänään opimme, että kassa tarkoittaa ruotsiksi ja suomeksi sama asia. Näin se on. Mutta mä oletan, että nyt me päästään tänne. Joo. Kunhan nyt ei vaan tuu sitä kalistelu-musiikkia enää, niin mä väitän, että mä pärjään. It is her Nyt hat. vähän jännittää. Teddy, I'm not Betty sure was that's... here, and not long ago. Okay, but if that is her hat, what's it doing in a locked storeroom? Another breadcrumb. That's not an answer. I know for sure she was here. That's what matters. You know best, Edward. So, what now? If this is a breadcrumb, where's the next one? There must be a reason her hat's in this room. Joo, eikö siinä ollut siis lappu alla? Noniin, koe. What's that? A handwritten note. I'm not blind. What does it say, you silly goose? It's hard to read. I'm not sure my translation will be... Johan, you... Nectar. Refuse. You refuse to speak to me, so I write this letter instead. It's from Frederick Fretland to his brother. Simon did not... Bloody hell. Simon did not murder your Ruth. He was fond of his cousin. Ruth. Ruth is the daughter of Anna and Johan, which means the little girl in the photograph at the farmhouse. Oh, Edward. The Fretland girl was murdered. This is simply awful. Simon was working at the farm while I tended to the store. I would have seen him had he passed on the way up to the cliffs. They thought Simon killed Ruth. His own cousin. Ruth was... what's that word? Playing. Ruth was always playing on the rocks below the church. She must have fallen by accident. The note ends there. Frederick never finished it. And Johan never read it. Not that it would have made a difference. If Johan The thought... mob showed up for Simon. His father would have tried to protect him. September 17th. You would have been here, Betty. Rocks below the church. Isn't the church right above us? Edward, come look at this. Ja siis kai se vissiin That's the cliff. Right there. The one in the note? I bet you a million clams. Where? See for yourself. Joo. Katsotaan. I guess that could be where... Let's check it out. No, Lissy, wait. No niin, sinne sitä mennään. Lähti kuin Annikki tähti taas. Joo. Eli siis niin kuin veljeskaksikon toinen lapsi olisi tappanut toisen. Aika brutaalia. Mutta tämähän oli kumminkin nämä kuvat, että ne oli kumminkin silleen... Ilmeisesti ainakin jossain vaiheessa olit ihan hyvissä väleissä. Totta kai se voi olla joku accidentti, mutta tämähän nyt on vaan piirros. Mutta ton perusteella ehkä ihan hyvissä väleissä ainakin jossain kohtaa olleet. Ei se varmaan ihan täyttä valhettakaan toi kuva oo. Mutta mitä on tapahtunut? Tää on kyllä oikeesti siis ihan niinku mielenkiintoinen. Joo, Lisi on siellä. Lisi. Joo, eiks mä en saa niinku journalia päällä. No, mennään sitten kattoo, missä se taas menee.
What are you doing? This doesn't concern A us. little girl died. We're staying in her home, for God's sake. Are you completely without heart? Get yourself up here, Edward Harden, right this minute. Joo. Mä en tiedä siis miten sä pääsit sinne, mutta musta tuntuu, että mä en pääse sinne kyllä ainakaan noin helposti, miten sä pääsit. Ainakaan noin nopeasti. Mutta... It's an easy climb. Joo, no siis tossahan se kirkko on kyllä. Big boy, start acting like it. It's not Mount Everest. I don't know about this. Whoops-a-daisy. Joo, hyvinhän se meni. What is this? Where little Ruth died. You're being morbid. And this is a distraction. I'm here for Betty, not because some girl Edward. got herself... You insensitive brute. You're like the Tin Woodman, no heart. You know, you've grown cold and mean in that horrid study of yours. With only books and bugs to keep you company for years and years and years. There are other people in this world, you know. It's not all about you. You're going to do this. If not for Ruth, then for us. We're going to figure out what happened to the poor girl. Together. Joo, no siis tässähän nyt on... siinä on joku kivikin. The flowers he notices are all wilted. That's been here a while. Didn't you say it happened over a month ago? You'd think her family would have replaced it with fresh flowers. No kun ei täällä oo tapahtunut mitään. Täällä nyt jotain on niin, tai siis jotain on tapahtunut, mutta rock. Is that blood? The girl could have hit her head on that rock. There would have been plenty of blood. That's awful. I think Joo. there's something behind it. Can you move the rock aside? Joo, no ehkä me otetaan sit se. Niin siinä muuten itse asiassa onkin se, mitä mä en huomannut heti. Mikä se on, joku kenkä tai joku vaateesine? Se on tommonen nukke, ilman päätä totta kai. Koska se ei ole yhtään creepy. Where's the head? Maybe the killer also decapitates dolls. Hold on. This pin. This is old. Very old. It looks like something from the Viking era. We are in the land of Vikings. This could be 1,000 years old. It does not belong on a child's doll. Who cares? Ruth is dead and you're obsessing about a rusty old pin? Let's go further up. Maybe we'll find more clues. Come on, old sport. It's not far. Can you wait just 1 minute so that I can catch my breath? Huh. Joo. You follow the same path, Betty? Or am I just stumbling through darkness? Sitä mä en tiedä, miten me niinku tunnistettiin noin vahvasti ja selkeästi, että tää on niinku tosi vanha. Tai siis kyllä mäkin nyt varmaan tunnistaisin, mikä vanha, mutta silleen niinku 1000 vuotta aikaa. Okei, nyt se ei enää antanut Tää on ehkä vähän silleen hölmö, niin, koska en mä nyt täskään tiennyt, että olisi ollut kiva saada tosta noin informaatiot, mutta ja siinä on se damage, mutta sitten tavallaan tää oli se, mikä triggeröi. Niin siitä mielessä vähän harmi. Mut hei, me voitais lopettaa tällä kertaa tähän. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Ehkä mä katson tonne päin. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru Kakkonen. Tässä oli ensimmäinen pätkä. No, kutsutaan tätä mini-pelailuksi, kun todennäköisesti ei tosiaan hirveän pitkä pelailu tule olemaan. Draugen, pelin nimi. Ja siis joo, ihan silleen niin kuin hyvä maku jäi kyllä ekasta pelikerrasta. Pääsin, tai siis mun mielestä tämä tarina kyllä nappasi jo ihan mukaansa, ja se on yleensä hyvä merkki, että kiinnostaa kyllä oikeasti niin tietää, että mitä täällä on tapahtunut, onko lapsi murhattu, tai miksi hän kuoli, oliko veljesten lapset vai mitä on tapahtunut, ja missä nyt kaikki on, ja missä on pedi. Ja, siis joo, tarinallisesti mun mielestä ihan kiva, ja ihan sellainen mun mielestä hyvä tunnelma. Graafisesti mun mielestä kans ihan kivan näköinen, ja ehkä vähän nämä hahmot tässä ei nyt ehkä silleen ole vielä ihan kolahtanut. Että tavallaan toi Lizzie vaikuttaa sellaiselta, no en tiedä voiko sanoa stereotyyppiseltä, mutta sellaiselta, mitä nyt on ehkä niinku peleissä nähty viimeisen 10 vuoden aikana. Itelle tuli heti jotenkin mieleen ehkä Elisabeth tietyllä tavalla Bioshock Infinitesta, mutta joo, sellainen hyvin tietyllä tavalla tommonen eloisa ja
sanavalvis tyttö ja me ollaan sitten vähän tämmönen hillitympi herrasmies sitten mukana. Että aika tämmönen, melkein voisi jo sanoa, no sellainen, niin, just nimenomaan mitä on viime vuosina ollut kyllä peleissä runsaasti ja tavallaan jotenkin vielä nämä hahmot ei ole silleen oikein tuonut mitään ehkä sellaista kovin erityistä, ihmeellistä uutta. Mutta katsotaan, jos tässä jotenkin nämä hahmotkin siinä vielä tarinan edetessä kehittyy, mutta ehdottomasti kyllä tarinan haluan nähdä loppuun asti. Mutta joo, pistäkää tosiaan peukkua tulemaan ja kommenttia tulemaan minipelailua varten. Ja näihin Norjan kauniisiin vuonomaisemiin palataan ensi kerralla ja lähdetään sitten tosiaan tonne kirkkoa kohti. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Mutta joo, eipä muuta. Meikä puolesta oikein loistavat jatkot. Siellä nähdään seuraavien videon parissa. Se sitten vaan, että morjens!